Terve! Tällä kertaa asennetaan pari lisämittaria, tai oikeastaan siirretään toinen mittari ja toinen asennetaan. Ahtopainemmittari tässä oli, se oli sen verran huonossa paikassa, niin siirretään sekin nyt sitten parempaan paikkaan, eli siihen kojalauan keskiosaan ja niihin venttiileihin. Hyvin yleinen paikka, mihin porukka niitä asentelee näissä autoissa. Mutta ei siinä. Lähdetään katselemaan, minkälainen homma se on tehdä ja minkä näköinen siitä tulee. Keskiosa on otettu irti, tai tämä on purettu toisesta autosta. Minun omassa oli nämä lyöty poikki, ja se on vähän fleksinen tämä tässä näin, niin parempi käyttää tämmöistä. Lisäksi minä sain 3 uutta näitä, mitä nämä nyt on, näitä venttiilejä. Eli voin huoletta tuhota noita venttiileitä, että minä saan sen alkuperäisen näköiseksi jossakin vaiheessa, jos on tarvetta vielä sille. Mutta minä yhden jo tehin, porasin 5-nelosella reikäsahalla. Tästä tuli ihan hyvä. Tämä ahtopainemmittari, koska tässä on tämmöinen ylimääräinen kumitiiviste tai rengas, niin se menee justiinsa tuohon kiinni. Ei tarvitse mitään ylimääräisiä kiinnityssysteemeitä, eli se pysyy hyvin siinä kiinni. Mutta sitten sain vinkkiä taas sen Jounilta sieltä, että 5.1 terällä olisi hyvä porata nuo reijät, niin se pysyy tämä 5.2 mittari sitten kiinni ilman sen kummempia mitään kiinnityksiä, niin minä sitten kävin ostamassa 5.1 terään, ja koska mulla on olemassa jo tämä poraosuus, niin minun ei tarvitse nostaa mitään tuo terää vaan, niin minä pääsen sillä sitten poraamaan ne 5.1 reijät siihen. Tämä oli alun perin semmoinen hopeanvärinen, tuolta näkyy vielä vähän sen hopeaa, täytyy se korjata jotenkin. Minä maalasin nämä nyt molemmat mittarit mustiksi kauttaaltaan, että ne vähän näkyisi tuolta. Tämäkin oli semmoinen hopeanvärinen mittari. Mutta ei siinä, meillä on nyt porailemaan reijän tuohon ja katsomaan, että miten se istuu tuo mittari tuohon. Luultavasti ihan hyvin. Reikä on nyt porattu, siitä tuli semmonen, ja kannattaa tosiaan porata väärään suuntaan tuolla terällä, muuten se reppii tämän, se on niin karkea tuo terä, että se revisi rikkittävän, niin se menee vähän niin kuin sulattamalla nyt, kun sen pyörittää väärään suuntaan tuota. Mutta täytyy nuo ryysteet vielä ottaa tuosta mattoveittelä vähän pois, ja sen jälkeen tämä on periaatteessa valmis. No niin, ja jos joku ihmettelee, että miten nämä purkaantuu, niin nämä purkaantuu hyvin helposti. Eli nämä siivet lähtee pois. Me itsekin ihmettelin kauan aikaa, että miten tämä on tehty, mutta tuo vaan vetään tämä alaosan pinni täältä alas käsin. Silloin sieltä lähtee tämmöinen osa irti, ja sen jälkeen nuo kaikki siivet lähtee tuosta nätisti pois. Ja tämä itse venttiilihän tulee täältä vaan, niin se vaan vetään irti. Se on molemmista puolista, ylhäältä että alhaalta. Alapuolen ottaa ensiksi irti ja sitten vettää yläpuolen pois, niin se lähtee nätisti pois. Se on vaan tuollaisella klipsuilla tavallaan kiinni tuolla. Ei siinä, pannaan tämä nyt varmaan ehkä tuohon. Ja varmaan nyt käyn pesemässä tämän kuitenkin, tämä on pikkusen ruskehtavampi kuin mitä nuo. Se on paljon paskasempi. Ja sitten tämä. Mietin, että panenko me nyt vähän tuohon keskelle, ja varmaan ahtopainemmittari pannaan tuohon ja sitten seosmittari tuohon tai tuonne. Me otan panna tuon seosmittarin. Jääpi tuo keskimmäinen tuuletin nyt sitten vielä käytettäväksi tai käyttöön kunnolla. Ja täällähän on hyvät reijät, mistä nuo johot pystyy tuomaan sitten läpi, ettei tarvitse edes reikiä tehdä mitään. Hyvin suunnitellu Audi tämän homma. Jouduin tässä jonkun verran pohtimaan, mä otin tuon keskikonsolinkin pois, että me saan nuo mittarit tuolta, että me saan mittareilta suoraan tuon virran näihin, että ne tulee tavallaan samasta paikasta, mistä muukin mittarit tulee. Tähän tulee virta nyt, kun pannee tuon avaimen, eli tavallaan kakkosasentoon. Ja nämä johot, mitkä tähän mittareihin tulee, niin tämä on nyt laajakaista lambdaa varten. Tuo pitää vettää moottorin maahan, ja tämä pitää vettää suoraan patteriin, eli me vetään tuonne ekun taakse nuo 2 johtoa, koska se varmaan nyt vaikuttaa siihen, että mitä se näyttää tuo mittari. Sitten tämä nyt on periaatteessa vaan maajohto, mutta me veän sen samaan, mihinkä me veän tämänkin maan. Ja nämä on nuo mittarin valot, ja se tarkoittaa sitä, että valkoinen on
mittarivalo, tai siis virta sille valolle, ja sitten tämä oranssi on sitä varten, että jos siihen tulee plus 12 volttia virtaa, niin se himmentää tuon näytön. Eli tämä pitäisi kytkeä periaatteessa ajovaloihin tämä oranssijohto, eli silloin kun sä panet valot niin päälle, niin se himmentää tuon näytön, mutta kun me täällä Suomessa ja Ruotsissa, niin me ajetaan aina valot päällä, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Eli me laitan nämä nyt yhteen vaan kaikki. Eli me tehdään nyt sillä lailla, että me kolvaan tähän johtoon, tähän juureen tuohon noin yhden lisää johon, ja jonka me liitän sitten tähän näin. Eli tämä olisi virtajohto. Ja sitten muuta minun oikeastaan tarvitse tehdäkään tuonne. Täytyy tuo ekun puoli sitten katsoa, että me otan sieltä sen virran samasta paikkaa, mihinkä tulee tuo ekulle virta, niin se tulee luultavasti olemaan sitten, tai siis sille lambdalle se virta, niin se tulee luultavasti olemaan sitten oikeassa paikassa se takapeli. Tanto llevo, pero no encuentro rastro que me diga si es que estoy cerca. Cuando quiero de una vez decirte adiós, pero no. My heart's beating, boom, yeah. Beating harder, boom, louder. My heart's beating, boom, yeah. Nyt olisi johot laitettu tuonne, kolvattu kiinni ja vähän teipattukin. Tässä alkaa laittaa tuo keskusta paikalleen. Minä voin laittaa se ja pitää vaan vetää ne johot sitten. Nämä 2 johtoa pitää vetää tuonne. Sen jälkeen se pitäisi toimiakin. Mutta mulla on tässä nyt yksi ongelma. Tässä on tämmönen lamppu, joka on jostain. Minä epäilen, että liekko se on tuosta. Tuo lamppu. Mutta täytyy nyt katsoa. Kun minä saa tätä keskipaneelia tästä niin kyllä järkevästi irti sillä helposti, niin täytyy nyt koittaa sitten katsoa, että menneekö se tuonne vai mihinkä se menee. Mutta ei siinä. Täytyy nyt alkaa laittaa tuo osa takaisin paikalleen ja varmaan näitä radiojohtojakin ehkä katsoa ja siistiä vähän se. En tiedä. Täytyy nyt katsoa jaksaako.
No niin, nyt meillä on mittari paikallaan. Tuo ei vielä toimi. Jouduin tuotakin ahtopainemittaria siirtää tuonne, kun tuo läppä ei mahdu aukeamaan. Nyt se aukeaa jonkun verran kuitenkin. Se ottaa tuonne kiinni, tuo niin pitkä tuo mittari. Mutta nyt kun pannaan virra päälle ja pannaan tuo maahan, niin periaatteessa tuohon pitäisi tulla, siihen tulee nyt valo. Eli se ei tule nyt valojen kautta, vaan se tulee samaan tien, kun pannaan virra päälle. Ja minun mielestä se saapi ollakin noin. Koska tuosta nyt ei näe muuten mitään tuosta mittarista, jos siinä ei ole valo päällä. No niin, sitten kun saadaan tuolle vielä virta, niin sitten tuohonkin tulee valo ja näyttää siitäkin jotakin. Mutta ei siinä. Tämä on nyt tässä. Tämä saapi jäädä oottelemaan aikaa parempaa. Aivan hirveä homma oli laittaa tuo keskusta. Ja jos joku tietää, että mikä tämä johto on, tänne tulee tämmönen yksi keltainen liiti. Tälle ei ole kytkintä ollenkaan tässä, että mitä varten tämä kytkin on täällä. Tai tuo johto olemassa. Jos ihan kiva tietää. Mutta joo, se saa olla nyt sitten siinä. Huomasinpä tuossa editoinnin ohessa, että en ollut loppuselityksiä kuvannut ollenkaan, joten tehdään se nyt tässä editoinnin ohessa samalla. Mittarit on tosiaan asennettu nyt paikalleen sillä suunnilleen ja se keskikonsoli on takaisin paikallaan. Vielä vaatii sen maajohon sille ahtopainemittarille ja sitten virran ja maajohon vetämisen sille seosmittarille, niin sen jälkeen ne mittarit pitäisi alkaa toimimaan. Mullahan on siellä paikallaan se pakoputkessa se lambdan mutteri jo hitsattuna, niin minun ei tarvitse mitään muuta kuin ruvata se uusi lambda-anturi paikalle, joka kuuluu siihen mittariin, niin sen jälkeen minä seokset sitä mittarista. Jossakin vaiheessa sitten jatketaan taas tuota audiohommaa, mutta seuraavaksi mulla on tallin lattian laittaminen, joten siitä tulee sitten videota ihan piakkoin. Sekin on tässä editoinnin alla. Mitä me osat makso, eli me keräsin sieltä, me kävin purkamassa, niin me keräsin sieltä vaikka mitä muutakin pisteossaa, mutteria, pulttia, vaikka mitä muuta semmoista, joten ei voi laskea pelkästään hintaa sille keskikonsolille, mutta sitä niin lähdin hakemaan ja sen hinta oli 15 €. Eli loppusummaa minä en tällä hetkellä muista, koska mä oon ollut 3 viikkoa lomalla, joten pannaan se nyt tuohon johonkin yläkulmaan taas sitten se loppusumma, paljonko tällä hetkellä ollaan käytetty rahaa tuohon autoon. Ja mulla on päässä ensimmäinen koevedos lippalakeista, jota minä ajattelin teettää. Tässä on vielä vähän tekemistä tuon lokon osalta ja vähän tämä lakkikaan ei ole ehkä kaikkein paras mahdollinen ainakaan meikäläisen päähän, mutta täytyy katsoa toisen valmistajan lakkia, jos olisi vähän parempi tavallaan mallinen tämä lakki. Minä tykkään, että se olisi olla vähän korkeammalta takkaa. Mutta näitäkin tulee jossakin vaiheessa sitten mahdollisesti myyntiin, että jos kiinnostusta löytyy, niin laittakaa jo tähän kommentteihin, niin me tiedän sitten siinä vaiheessa, kun niitä pitää alkaa tilaamaan, että kuinka paljon me niitä tilaa. Mutta eipä siinä. Tämä pätkä oli tässä ja me jatkan seuraavan pätkän editoimista. Joten tältä kertaa morjens!